koira. Takkuinen koira juoksee pallon perässä. Juosten, juosten, hyppien ja menettäen. Hiiri. Hiiri syö viinirypälettä. Ahmien, ahmien, rouskuttaen, rouskuttaen. Orava. Punainen orava istuu puussa syömässä pähkinää. Rouskuttaen ja ahmien, rouskuttaen ja ahmien. Kissa. Musta kissa kävelee valkokankaan läpi. Kävellen, kävellen, pysähtyen, kävellen. Jänis. Ruskea jänis syö lehtiä puutarhassa. Pureskellen ja rouskuttaen, pureskellen ja rouskuttaen. Takkuinen koira juoksee pallon perässä. Hiiri syö viinirypälettä. Punainen orava istuu puussa syömässä pähkinää. Musta kissa kävelee valkokankaan läpi. Ruskea jänis syö lehtiä puutarhassa.